Täällä Helena Siikajoelta. Tässä seuraa nyt pientä esittelyä liittyen Siikajokeen ja erityisesti Siikajoen kylään. Heippa! Mä ajattelin, että helpompaa näyttää Siikajokea tässä samalla kun on auton kyydissä. Tällä näyttää tältä. AIS-infolle VOF-kanavalla 78 tai vaihtoehtoisesti puhelimitse numeroon +46 31 699 100. Tässä olivat merisäät. Tein listan Siikajoesta, joka sisältää sekä faktaa että henkilökohtaisia mielikuviani. Siikajoki sijaitsee Pohjois-Pohjanmaalla, lähellä Oulua. Siikajoen naapurikunnat ovat Raahe, Siikalatva, Lumijoki ja Liminka. Etäisyys Ouluun on autolla ajettaessa keskimäärin 45 minsaa ja Raaheen 25 minuuttia. Näin sanoo siikajoki.fi. Sitten seuraavaksi fakta, joka minusta kertoo Siikajoesta paljon. Siikajoen asukasluku on 5381 henkilöä. Kun laitetaan Suomen kunnat asukasluvun mukaan suuruusjärjestykseen, Siikajoki on sijalla 167. Siikajoen maapinta-ala on noin 1064 kilometriä. Jos kunnat taas laitetaan järjestykseen maapinta-alan mukaan, niin Siikajoki onkin yhtäkkiä siellä 84. Näin kertoo meille Wikipedia. Ja sitten hyvin lyhyt ja nopea oppimäärä Siikajoen historiasta. Siikajoella on tehty kivikautisia esinelöytöjä. Siikajoella on muinaisjäännöksinä jätinkirkkoja. Keskiajan ensimmäiset asukkaat saapuivat Siikajoen suulle 1400-luvulla. Siikajoki asutettiin vakinaisesti 1500-luvun puolivälissä. Jo ensimmäisissä säilyneissä verotileissä Siikajoen kylä oli yksi Pohjois-Suomen suurimmista kylistä. Vuonna 1808 on Siikajoella käyty merkittävä taistelu, jossa suomalaiset saivat Suomen sodan ensimmäisen voiton venäläisistä. Tästä on Siikajoen kylän kirkon edessä muistomerkki. Se on pyöreä, muhkea, kivinen. Ajatus vanhassa joen uomassa juosseista sotilaista hämmentää. Siikajoen kunta yhdistyi Ruukin kunnan kanssa vuonna 2007 Siikajoen kunnaksi. Silloin vanhaa Siikajokea alettiin nimittää Siikajoen kyläksi. Nyt Siikajoen kunnan kuntakeskus on Ruukki ja muita taajamia ovat Paavola, Revonlahti ja Siikajoen kylä. Minä olen kotoisin tuolta Siikajoen kylältä. Olen asunut Siikajoen kylällä elämäni ensimmäiset 16 vuotta. Siikajoen kylä teki minusta teatterin tekijän. Ja koska minä olen Siikajoen kylästä, niin puhutaan siitä vielä vähän lisää. Siikajoen kylä on muodostunut paikkaan, jossa jokivesi kohtaa meren. Siikajoen kylältä löytyy peruskoulu, pankki, päivittäistavarakauppa, asiamiesposti, huoltoasema, vuonna 1701 valmistunut kirkko ja baari, jolla minusta on erittäin hieno nimi, Huitsin Nevada. Täällä on metsää, lenkkipolkuja, hiihtolatuja, koiria, lehmiä, lampaita, kissoja, monenlaisia ihmisiä ja monen ikäisiä ihmisiä. Täällä on välillä pakkasta, välillä lunta, tänään lunta, välillä leutoa, välillä tuulista, välillä aurinkoista ja paratiisimaista. Välillä ja aika usein täällä on vahva olo siitä, että nyt ollaan lähellä merta. Ollaan alavalla maalla. Ollaan entisessä merenpohjassa, mäntyjen alla, hiljaisuudessa, rauhassa, turvassa. Ollaan paikassa, jossa joki kohtaa meren.
Tältä Siikajoki ja Siikajoen kylä minusta tuntuu.